Toimisto on ihan siistinä. Tää on ihan hullu. Hullu. Tämä on Sparta! No niin, hop hop, meillä on kiire aikataulu. Kello tikittää. Sinullehan se on tuttua. Ja Bert. Kädet töihin ja pinnat puhtaan. No homoviittaukset saavat nyt riittää. Olet nolannut minut julkisesti, enkä varmasti ole ainoa, joka ajattelee sen olevan huonoin johtaja tällä planeetalla. Sinä rasisti sika! Okei, pojat. Ottakaa nyt iisisti, meitä kuvataan. Herrais. Istukaa nyt joko. Me lopetamme! Okei. Tämä voi ratkaista vain yhdellä tavalla. Ei, taas sitä mennään. Mikäs se on täällä on menossa? No, ei tässä mitään. Vähän ilmapiiriä keventää. Näin. Olenko oikeassa paikassa? Onko tämä vuoden toimisto? No niin, ehkä tämä kierros oli tässä. Uskon, että se uusi toimitila tänne olisi ihan tarpeellinen. Tahtoisitteko tuotteen saunakki? Kuulkaas nyt. Tämä oli kyllä nyt jo vähän liikaa minulle. Toimiston on oltava tyhjänä maanantaina kello 11 mennessä. Onko selvä? Mutta herra johtaja, Afrikassa lapset näkevät nälkää. Kommunismi riivaa naapurimaatamme Venäjää ja sinä viet meidän kaikkien työt. Miltä se sinusta tuntuu? Me olemme tiimi ja meillä on paljon yhteistä historiaa ja sinä pyyhit sen pois. Herra Lipponen, minulla on unelma. Unelma vapaasta työympäristöstä ja seuraavasta sukupolvesta, jonka ei tarvitse pelätä kaltaisesi johtajan kiillostusta tai äidin painostusta. Vaikka työntekijäni ehkä sanovat minua tyhmäksi, itsekkääksi tai rasistiksi, minä välitän heistä yhtä paljon kuin omasta Phil Collins-kokoelmasta, joka ei ole pieni. Siis kokoelma ei ole pieni. Ja minä sanon vapaana miehenä, ja vapaa mies minä olen. Vapaampi kuin juutalainen toisessa maailmansodassa, vapaampi kuin musta mies 30 vuotta sitten. Me olemme kaikki Jumalan luomia olentoja. Jokainen tasa-arvoinen. Jokainen ihminen. For freedom!
moni lähtee. Ja näin vielä.